Oikein hyvää huomenta täällä. Tervetuloa rahoitusratkaisut poikkeustilanteessa webinaariin. Meillä on ihan, voi sanoa, että yleisryntäys tähän webinaariin tullut. Odotettavissa on yli 500 osallistujaa. Ja tässä ja jostain syystä mulla kuuluu. Ja tätä voi siis seurata myös livenä YouTubesta KasvuOppinin kanavalta, jos jostain syystä nyt sitten se oma yhteys siitä pätkii, etkä pääse liittymään mukaan, niin onnistuu myös sitten sitä kautta. Täällä ilolla seuraan, meidän osallistujamäärä koko ajan tuolla kasvaa. Iloisesti nyt mennään päälle 300 jo. Ja tässä hetki odotellaan, että pääsee kaikki halukkaat ja kaikki ilmoittautuneet linjoille. Sinä aikana muutama sana, miksi tämä webinaari ylipäänsä on. Järjestetään on tietenkin tilanne, jossa, ja kovin poikkeuksellinen tilanne, jossa parhaillaan edetään. Koronavirus aiheuttanut sellaisen ennennäkemättömän ja kokemattoman tilanteen, josta juuri kellään ei ole kokemusta. Ja sen takia nyt me KasvuOppen yhdessä Nordean, Finveran ja Business Finlandin kanssa haluttiin tuoda ne ratkaisut, joita tässä tilanteessa on tehty, ja tuoda kaikkien tietoisuuteen. Kysymyksiä tässä kuluneen viikon aikana on kaikille näille tahoille tullut paljon, että halutaan jakaa tietoa, halutaan auttaa niiden kysymysten kanssa, jota tähän erityisesti rahoittamiseen tässä tilanteessa liittyy. Täältä vielä jaan oman näyttöni, niin tulee vähän muutakin kuin. Mun nimi on siis Jaana Seppälä, toimin KasvuOppinissa toimitusjohtajana. Ja täällä minun seuranani tänään on Vesa Riihimäki, Nordean kasvuyrityspankin johtaja, Finverasta rahoitusjohtaja Otto Lindstedt ja Business Finlandin palvelujohtaja Kari Komulainen. Ja webinaari tämän osalta aikataulu etenee niin, että tämän tulevan tunnin aikana tuodaan ratkaisuja kolmesta eri näkökulmasta nimenomaan nyt sitten tähän rahoittamiseen. Ja halutaan tarjota nimenomaan ratkaisuja. Kullakin näillä asiantuntijoilla on aikaa 15 minuuttia kertoa, miten yritykset voi näitä ratkaisuja hyödyntää ja kuinka sitten kuinka ottaa yhteyttä, kuinka saada ne oman yrityksen tueksi. Siellä Zoomissa on mahdollista jättää kysymyksiä, ja koska linjoilla on niin paljon väkeä, niin halutaan ohjata kaikki kysymykset yhteen ja samaan kanavaan, ja tässä webinaarissa me käytetään sitä chattia. Eli sinne koko webinaarin ajan voi jättää kysymyksiä, mutta niihin kysymyksiin on varattu aikaa sitten sieltä webinaarin lopusta. Niihin vastataan. Kysymyksiä voi jättää niin, että ne näkyy vain näille meille järjestäjille, panelisteille tai sitten niin, että koko osallistujajoukko sen näkee. Voit itse sen valita. Ja oikeastaan pitemmittä puheitta, niin mennään asiaan, ja vuoroon pääsee Riihimäen Vesa Nordeasta. Voit sieltä avata oman mikrofonin, ja mä avaan täältä. No niin. Täältä sun materiaalin, niin pääset ääneen. Mitä ratkaisuja Nordea tässä tilanteessa tarjoaa yrityksille? Ole hyvä, Vesa. Kiitos. Joo, Vesa Riihimäki ja Startup Kasvuyrityspankin vetäjä täällä Suomessa. Ja
tämän varttitunnin tai vajaan varttitunnin, niin ajattelin alussa käydä muutaman kalvon läpi ja näitä asioita ja ratkaisuja ja konkretiaa läpi. Ja sitten tässähän on ollut ennakkokyselymahdollisuus, niitä tulikin aika paljon, niin sieltä on poiminut muutamia yleisimpiä sitten tuohon mun settini loppuun, joihin koitan vastauksia antaa. Ja sitten tietenkin tämän koko session lopussa sitten on mukana ja meiltä myös Koranderin Iiro Suomen ylimmästä johdosta kanssa sitten vastaamassa tarvittaessa kysymyksiin ja kommentoimassa. Ja ennen kuin lähden tuohon seuraavalle kalvolle, niin toivotan kyllä kaikille jaksamista, että itse tuon 89-luvun vaihteen laman olin pankissa töissä ja silloin oli erittäin vaikeita aikoja ja voi olla kyllä näin, että niitä on tässäkin edespäin. Jaksamista kaikille yrittäjille ja kumppaneille muille. Seuraavassa kuvassa on tuo meidän jo 13. päivä konsernijohtajan ulos laittama lehdistötiedote. Siitä halusin muutaman asian poimia, että ensimmäinen on tietenkin se, että me tiedämme sen, että Nordealla on vahva tase ja se oikeasti mahdollistaa sitten sen, että me pystytään tässä tilanteessa joustamaan ja tukemaan meidän asiakkaita. Että se on tärkeä asia ja joissain aiemmissa kriiseissä niin yleensä pankeilla ja Nordeallakin on ollut heikompi lähtötilanne, nyt se ainakin on vahva. Ja toinen, mikä tuosta tulee ilmi, niin on tämä meidän suhtautuminen nyt sitten meidän asiakkaisiin ylipäätään. Eli hyvinä ja huonona aikoina niin meillä on se aito halu nyt sitten joustaa sen mukaan, mitä pystytään sitten tilanteissa. Ja myös tuosta nähdään nämä päällimmäiset vaihtoehdot, mitä me on lähdetty tekemään. Ensimmäinen on tuo lyhennysvapaat, eri muotoisia, eri pituisia, eri ratkaisuja, monta kertaa niitä asiakaskohtaisesti nimenomaan pitää räätälöidä, että se sopii hyvin. Nehän niin kuin lyhennykset olemassa olevissa lainoissa, samoin kuin vuokrat, samoin kuin palkat, on niitä tyypillisesti niitä isompia eriä yrittämisessä, jotka on kiinteän luonteisia, mutta tämmöisessä kriisitilanteessa ne täytyy katsoa läpi, että mille niistä pystytään tekemään ja mitä. Ja monelle siis erittäin merkittäviä asioita. Sitten toinen on tietenkin tuo lisärahoitus, eli käyttöpääoman rahoitus. Ja nämä on ne kaksi tärkeintä. Ja sitten tuossakin korostetaan sitä, että erittäin tärkeää on se, että on ajoissa jo yhteydessä, jos näkee, että voi olla tulossa haasteita, niin käydään niitä läpi ja mietitään ajoissa niitä nimenomaan ratkaisuja sitten. Ja ei pelkästään ratkaisuja, että mielellään me ollaan sitten muunkinlaista neuvontaa, bisnesparrausta ja sitten meidän verkostoa mahdollisesti koitetaan vetää mukaan sitten erilaisissa pullantilanteissa neuvomaan ja auttamaan. Seuraavassa kuvassa sitten otin tuossa meidän nordea.fi yritysasiakkaat siitä sivusta tämmöisen kuvaan. Siellä on selkeät ohjeet riippuen siitä, että minkälainen asiakkuus on kyseessä, mitä palveluita nyt on ja mitä tarpeita, lyhennysvapaa tai lisärahoitustarpeita on, niin sen mukaan siellä on eri vaihtoehdot, selkeät vaihtoehdot, mitä kannattaa tehdä. Ja tämä ensimmäinen ratkaisu, millä me tultiin silloin ulos, tämmöinen aika mahdollisimman standardoitu, niin on ollut tämä 3 kuukauden ilman kuluja tämän nopeutetulla prosessilla lyhennysvapaa, mikä tuossa on sitten yhtenä vaihtoehtona. Tähän kohtaan haluan lisätä sen, että mitä tuossa jo vähän sanoin, että tilanteet on erittäin yrityskohtaisia ja kannattaa niin kuin miettiä, että onko tämä 3 ja keskustella sen mahdollisen yhteyshenkilön kanssa, niin että onko se paras ratkaisu vai onko joku muu. Että joillakin voi tulla mieleen se, että 3 kuukauden päästä saatetaan olla syvimmässä hetkessä ja millä lailla ja miten silloin pystytään sitten edelleen jatkamaan, vai onko parempi miettiä, pystytäänkö tehdä nyt jo 6 kuukauden esimerkiksi jonkunlainen lyhennysvapaan ratkaisu ja
silloin ehkä oltaisiin jo sitten sen orastavan palautumisen ja nousun kynnyksellä. Mutta nämä on asiakaskohtaisia tilanteita. Ja ehdottomasti, jos on siis, jos miettii, että miten kannattaa toimia, kenen kannattaa olla yhteydessä, jos on olemassa asiakasvastuullinen pankissa, niin se on se paras reitti sinne. Jos ei ole, niin sitten Nordea Fi, juurikin näiden sivujen, missä tässä on nyt yksi kuvakaappaus, niin kautta kannattaa lähteä sitten liikkeelle. Siellä on selkeät hakemuslomakkeet ja toimintaohjeet. No sitten seuraavalla kuvalla. Otin tähän myös tuon meidän henkilöasiakaspuolen asuntolaina-asian, koska faktahan on niin, että yrittäjä on myös henkilöasiakas monta kertaa ja asuntolaina-asia on tärkeä asia myös yrittäjälle. Ja siellähän meidän toi ratkaisu on ollut toi puoli vuotta lyhennysvapaata, mitä voi hakea kanssa kuluitta. Ja yrittäjän kokonaistalouteen voi olla hyvinkin merkittävä asia sitten myös se. Ja siellä kanssa meidän Nordea Fi-sivuilla selkeät ohjeet löytyy kyllä, kuinka toimia. Ja sitten tuossa oikealla puolella yrityspuolelle, että siellähän, niin kuin tuossa edellisellä kuvalla näkyy, niin siellä oli useampia eri vaihtoehtoja vähän riippuen asiakkuudesta ja nykypalveluista ja just tämän hetkisistä tarpeista, että mihin halutaan ratkaisua. Niin tuossa nyt on oikealla lueteltu tähän Finveraan liittyen, mutta varsin päteviä niin kuin moneen muuhunkin tilanteeseen, että jos on kiireellinen tilanne, niin kannattaa ton tyyppisiä asioita ruveta jo valmistelemaan, analysoimaan ja kirjoittamaan paperille, koska niistä keskustellaan sitten kuitenkin. Et toi on niin kuin hyvää valmistautumista kaikkiin skenaarioihin, joka tapauksessa ei mene hukkaan. Sitten taitaa tulla jo viimeinen kuva. Tai toiseksi viimeinen kuva. Tähän on 6 kappaletta poiminut niistä ennakkokysymyksistä, joita eniten tuntuu olevan niin kuin kyselyssä. Voidaan sitten tuossa session lopussa vielä katsoa, onko muita. Ensimmäinen kysymys on tästä talletussuojasta ja onko suomalaiset pankit turvallisempia kuin ulkomaalaiset pankit ja monelta eri kurmalta oli tähän kysymyksiä. No, Nordeahan on vahva, erittäin vakavarainen pankki, niin meidän on kyllä vaikealle, jopa mahdoton kommentoida meidän kilpailijoita, mutta kuten useista julkisuudenkin lausunnoista valtiovarainministeriön ja sitten finanssialan kommenteista voi huomata, niin meillä olevia toimijoita pidetään kyllä hyvin vakaina, että tässä suhteessa luottamusta meillä pankkijärjestelmään kyllä löytyy ihan aiheellisesti. Toinen on, että tuleeko pankkikriisi nyt ja pankkeja kaatuu. No, tällä hetkellä on tietenkin liian aikaista vielä arvioida sen akuutin vaiheen ollessa nyt käynnissä, että keskuspankkien ja valtioiden mittavat toimethan tähtää juuri siihen, ettei tämmöisiä jatkokriisejä tulisi. Ja tämä on myös muiden toimien sitten tähtäin, että nopean kriisin patoaminen ja sitten talouden elpyminen käyntiin. Sitten on paljon tuli kysymyksiä kanssa elinkelpoisuuden kriteeristä, että kuka voi saada lyhennysvapaata, kuka voi saada käyttämään pääomalainaa. Niin tässä se pääviesti on se, että niin kuin ne kriteerit ei ole muuttunut tämän kriisin takia niin kuin mihinkään. Jossain määrin normaalia enemmän on kyllä joustavuutta ja halua tehdä ratkaisuja. Taustalla siis on nämä perinteiset takaisinmaksukyky, tämänhetkinen omavaraisuustilanne, tämänhetkinen tuloksentekokyky, tämmöinen pika-analyysi, että millä lailla talouteen se korona tulee nyt sitten vaikuttamaan, siitä keskustellaan, miltä se markkina näyttää, ihan tämmöisiä normaaleja yritystoiminnan perusasioita, me siinä käydään, keskustellaan ja arvioidaan läpi, kun mietitään, että kuka on elinkelpoinen siinä mielessä ja kuka voi saada sitä kautta sitten lisää rahoitusta. Sitten kysytään käsittelyajoista. No tässä viikko puolitoista, kun on tätä eletty, niin alussa on ollut ihan päivää 2-3 on saatu maltillisen kokoisia asioita lopullisesti päätökseen ja maaliin.
mutta tällä hetkellä tietysti ihan tarkkaa aikaa ei pysty sanomaan hakemusten suuren määrän vuoksi ja edelleen tuntuu kasvavan vaan hakemusmäärät. Et me käsitellään nämä hakemukset saapumisjärjestyksessä ja ollaan sitten lisätty resursseja hakemusten käsittelyyn. Että parhaamme teemme ja näin. Sitten kysytään, mitä maksaa, mitä vakuuksia tarvitaan ja niin edelleen. Niin tässä se vastaus on suunnilleen samanlainen kuin tuossa elinkelpoisuuden kohdalla. Eli varsinaisesti mikään ei ole muuttunut. Et ihan normaalein pankkirahoituksen periaattein mennään. Että korot esimerkiksi, niin voisi PK-kentässä niin kuin sanoa tyypillisesti, tietenkin riippuu paljon firman tilanteesta, taloudellisesta asemasta, rahoituksen pituudesta ja näin poispäin. Varmaan tyypillisesti totta kai siellä 2-6% välillä, niin että varmaan joku, saattaisi olla vaikka 3 joku valtakunnan keskiarvo niin tyypillisissä tapauksissa, mikään ei ole muuttunut. Ja vakuuspuolella sama, että takaisinmaksukykyä me ensisijaisesti rahoitetaan ja vakuudet on sitten täydentäviä elementtejä. Ja viimeisenä oli niin kuin startup-yrittäjien ja muiden uusien tai perusteilla juuri olevien yritysten kysymyksiä, että onko mitään vinkkejä heille nyt, kun tämä korona on tehnyt tämmöisen aika synkän tai sekavan näkymän, niin ensinnäkin se, että saako rahoitusta, niin saa. Itsekin olen tässä 1,5 viikon aikana niin varmasti ainakin 10 juuri startannutta starttaamisvaiheessa olevaa yritystäni positiivisen luottopäätöksen tehnyt. Ja sitten toinen on ehkä se, että tässä tilanteessa, niin kuin on itse asiassa aika paljon nähty esimerkkejä siitä jo olemassa olevista yrityksistä tai starttaavista yrityksistä, että myös tämä tilanne luo erilaisia mahdollisuuksia, miten muuttaa nopeasti liiketoimintaa ja tehdäkin jotain semmoista, mikä auttaa sitten asiakkaita tässä tilanteessa, niin kannattaa radikaalisti miettiä myös ne vaihtoehdot, mikä toimii. Tässä oli minun osuus. Kiitos. Otappa Jaana mute pois päältä. Kiitos Vesa täällä teknisenä tukena, kaiken apuna. Kiitos vielä. Ja hienoa nähdä täällä chatti. Kyllä on hienosti käytössä ja tuolta ehkä kommenttina sellainen, että täällä tarjotaan apua jo hienosti koko verkostolle, niin se aina näin kasvuoppen hengessä lämmittää mieltä. Mä annan tässä vaiheessa puheenvuoron Finveran Otto Lindstedille. Ja Otolla oli se materiaali, voi jakaa sieltä nyt kaikille nähtäväksi. Otto jatkaa samasta teemasta, minkälaisia ratkaisuja Finveralla on tähän tilanteeseen. Ole hyvä, Otto. Kiitos Jaana ja kiitos Vesa. Oikein hyvästä esityksestä. Mulla on paljon samankaltaisia asioita kuin mitä Vesa puhui nyt. Ja mä aloitan näistä niin kuin oikeastaan vähän niin kuin yleisistä linjauksista, vähän mitä meillä on tähän poikkeustilanteeseen liittyvissä rahoituksissa ja järjestelyissä. Ja sitten mä kerron vähän yksityiskohtaisemmin, että mitä ne mahdollisuudet käytännössä sitten on. Pieni tekninen ongelma, kun en saa vaihtaminen esitystä. Saattaa hetken kestää. Itse huomasin äsken sen, eli okei. Mutta yritän vaan uudestaan painaa sieltä eteenpäin, niin ei ensimmäistä tai näppäintä heti itsellä ainakaan äsken totellut. Joo, siltä vaikuttaa, että nyt ei mene eteenpäin.
sieltä nuoli- tai sivualasnäppäimillä voi myös kokeilla. Jahas, no nyt se ei liiku, mutta katsotaan, jos se kohta lähtee siitä etenemään. Mutta ehkä mä voin tässä jo aloittaa puhumisen, kun meillä on selkeä aikataulu ja tiukka aikataulu tässä näin, niin katsotaan, jos se siitä liikkuu. Eli lähtökohtaisestihan Finnveralle, niin kuin on varmaan niin kuin huomattu, niin on annettu selkeät valtuudet olla auttamassa tässä poikkeustilanteessa. Ja se, miten me se tehdään, on yhdessä pankkien kanssa, niin kuin tuli hyvin esille tuossa Vesan esityksessä myöskin, että ollaan mukana. Tämä ei nyt valitettavasti liiku tämä esitys yhtään tässä, mutta ei se mitään. Mehän aina meidän lähtökohtaisesti me pyydetään olemaan yhteydessä pankkiin, kun on järjestelyitä. Me ollaan takaamassa pankin niin kuin rahoituksia, ja sitten meillä on ollut myöskin olemassa olevia niin kuin vastuita suoraan yrityksille, mutta lähtökohta on, että ollaan ajoissa yhteydessä pankkiin ensin, ja kuten Vesakin tässä toi hyvin esille, niin nämä tämmöiset lyhennyslykkäykset ja tämmöiset me pystytään tekemään yhdessä pankin kanssa hyvinkin sujuvasti. Niiden pituudet sitten riippuu aina tietenkin tapauskohtaisesti, että miten pitkiä ne on, ja ne täytyy keskustella, mutta me pystytään suhtautumaan niihin erittäin joustavasti. Ja tosiaan ensimmäinen niin kuin ohjaus, en voi sitä niin kuin riittävästi korostaa, niin on aina yhteys ensin sinne niin kuin omaan pankkiin. Me pystytään sitten lisäksi järjestämään niin kuin uutta käyttöpääomarahoitusta tähän tarpeisiin, ja jälleen kerran sekin takauksen niin kuin avulla. Meillä on erilaisia tuotteita, meillä on olemassa olevia tuotteita, joita ehkä moni teistä tunteekin jo. Meillä on alkutakauksia, PK-takauksia, jotka pystytään tekemään todella sujuvasti ja nopeasti, ja nämä on alkutakaus on alle 3-vuotiaalle yritykselle lähtökohtaisesti tarkoitettu, ja PK-takaus on siitä sitten vanhemmille yrityksille aina 150 000 euroon asti lainamäärän on velkakirjalainoja. Ja ne lähtökohtaisesti myös haetaan pankista, eli käydään kysymässä sieltä. Ja pankki pystyy hakemaan ne meiltä, ja näissä niin kuin suoraan nämä takaukset sitten näihin. Niissä voi meidän takausosuudet olla aina 80% saakka, ja sitten joissain tapauksissa voivat myös olla vakuudettomia, erityisesti tässä PK-takauksen osalta. Meillä hinnoittelu on hyvin suoraviivainen alfa-ratingiin sidottu, ja se on sieltä 2% saakka menee suoraan parhaimmissa luokissa pikkusen alle siitä näissä PK-takauksissa. Ja nämä on nimenomaan tämmöiset tuotteet, jotka pankki voi hakea meiltä suoraan, niin siitä tulee se etu, että ne pystytään tekemään hyvinkin nopeasti. Meillä on PK-takauksen läpimenoaika keskimäärin 3 päivää sitten meidän puolesta, ja tähän päälle tietysti tulee se pankin niin kuin tarvitsema aika. Meillä on myös sitten yli tänne 150 000-1 000 000 niin kuin rahoituksiin, jälleen kerran korostan sitä, että toimimme takauksilla, niin mitkä haetaan pankin kautta, niin me ollaan kehitetty nyt tässä tilanteessa, kun hakemusmäärät ovat kasvaneet ihan valtavasti ja on paljon tekemistä, niin tämmöinen fast track-tyyppinen niin kuin käsittely suuremmille hankkeille, ja nämä menee myöskin pankin kautta, eli haetaan, pankki pystyy pankin kanssa ensin keskustellaan, me voidaan ainoastaan käsitellä semmoisia hankkeita nyt tässä tilanteessa, mitkä on neuvoteltu pankin kanssa alustavasti, että on ok. Näissä isommissa rahoituksissa
yritys kuitenkin hakee suoraan sen rahoituksen sitten Finveralta. Mut korostan, että ne pitää olla neuvoteltu pankin kanssa alustavasti, että se menee. Me saadaan apuja sitten pankilta näiden käsittelyssä ja pystytään olemaan hyvinkin joustavia. Siinä ne voi olla takausosuudet, voi olla jopa 80% asti myös näissä suuremmissa, ja me pystymme tekemään ne joustavasti sitten läpi. Vaikka meillä on tällaisia niin kuin, ikään kuin nopeutettuja vaihtoehtoja ja tämmöisiä käsittelyä helpottavia vaihtoehtoja, niin meillä on yhä edelleen se meidän normaali Finvera-takauskin sitten käytössä suurempiin ja erityisesti sit isompiin rahoitustarpeisiin, isommissa rahoitustarpeissa me joudutaan käsittelemään ne tietenkin sitten sen mukaisesti, että menee sitten korkeampiin niin kuin päätösinstansseihin ja muuten, mutta erityisesti tänne niin kuin alle miljoonan niin kuin kokoisiin niin kuin hankkeisiin, niin meillä on hyvinkin jouhevoitettu tätä käsittelyä, että pystytään vastaamaan sitten kovasti kasvaneeseen kysyntään. Oikeastaan semmoisia lyhyitä kiteytyksiä, mikä taisi ministerikin tuossa jossain välissä sanoa, on, että Finvera takaa ja pankit jakaa, niin siinä on semmoinen viisaus siinä taustalla, että se on nimenomaan näin, että lähestytään ensin pankkia ja sitten meitä. Meillä on mahdollisuus joustavaan käsittelyyn ja me pystytään käsittelemään niin isoja määriä, mutta se vaatii niin kuin hakemuksia ja vastaamaan tähän kysyntään, mutta se vaatii nimenomaan tämän järjestyksen. Ja me suhtaudutaan tietenkin positiivisesti ja ymmärtävästi näihin tilanteisiin. Yrityksellä täytyy olla kannattavan liiketoiminnan edellytykset, kuten aina ennenkin on ollut meidän niin kuin hankekäsittelyssä. Toiminta on ollut kannattavaa aikaisemmin tai sitten, kuten sanottu, niin omaa tämän kannattavan liiketoiminnan edellytykset meidän arvion mukaan, ja että tämä, niin kun me arvioidaan sitä, että tämä on johtuu nimenomaan nämä tarpeet tästä poikkeustilanteesta, mikä nyt on päällä. Lyhyesti esitykseni oli tässä. Kiitän tässä vaiheessa ja sitten tuolla loppupuolella voidaan ottaa tarkemmin kysymyksiä. Nyt mä pahoittelen, että tämä esitys ei tässä liikkunut minun ruudullani ainakaan mihinkään, mutta kiitos. Kiitos Otto, ja tekniikka on aina välillä ihmeellistä. Meillekin kuva näkyy siitä ensimmäisestä ruudusta, mutta tuolla yhteen kysymykseen vastaan, joka tuli monessa kohtaa, jaetaanko esitysmateriaali, niin jaetaan, se löytyy iltapäivällä viimeistään tämän tallenteen yhteydessä niin KasvuOpenin verkkosivuilla ja sitten KasvuOpen yhteisön sivulla, joka me ollaan eilen lanseerattu, ja myös sitten mikäli Vesa ja Kari ja Otto lupaa materiaalin jaettavaksi, niin se löytyy sieltä. Kyllä, siellä nyökkäyksiä tulee minulle päin, eli materiaalit myös sitten jaetaan, ja silloin tähän Otonkin esityksen sisältöön pääsee. Kysymyksiin palataan siis Komulaisen Karin puheenvuoron jälkeen. Ja nyt mä annan Kari sulle puheenvuoron Business Finlandin ratkaisuista. Chatissa ainakin paljon kysymyksiä on tullut nimenomaan niihin liittyen. Nyt voit koko joukolle vähän kertoa niitä ratkaisuja ja palottaa, mitä mahdollisuuksia teillä auttaa yrityksiä. Kiitos Jaana ja huomenta kaikki. Katsotaan ensin, että olenko tässä jakamisessa onnekkaampi kuin Otto. Varmaan Jaana hihkaiset, jos ei näy, mutta olen toivekas, että ruudulla näkyy nyt tämmöinen alkublanssi. Kyllä vain näkyy, hienosti. No niin. Tuota,
odottaessani Dian vaihtumista, niin joo, mulla on näköjään sama tilanne kuin Otolla. Katsotaan vielä, jos se onnistus, mikäli jaan tätä alkuperäistä PowerPointia ei-esitystilassa. Näkyykö tämä Jan? Tai tämän vaihtuminen paremminkin, näkyykö se? Kyllä, nyt näkyy, kun jätät sen siihen tuohon noniin. Ei-jakamistilaan. Hyvä. Eli Business Finland aloitti näiden Jaanan peräänkuluttamien ratkaisujen tuottamisen perjantai-aamuna, torstai-aamuna, kun avasimme tämän poikkeusrahoituksen haun ja teimme ensimmäiset myönteiset rahoituspäätökset sunnuntaina. Tämän rahoituksen piirissä on kaikki ne PK-yritykset ja midcap-kokoluokan yritykset, joidenka liiketoimintaa tilanne on häirinnyt ja joilla ennen tätä häiriötä olisi ollut kannattavan liiketoimintaan edellytykset. Myöskin yritysten henkilömäärälle ei ole niitä normaaleja, esimerkiksi joidenkin temporahoituksista tuntemia tiimin kokovaatimuksia. Tähän tilanteeseen voi tulla muutoksia sitten uusien hakijoiden kohdalla siinä kohti, kun myöskin elyt lähipäivinä oman hakunsa tähän rinnalle avaavat ja sovitaan Business Finlandin ja elyjen työnjako sitten kohderyhmässä, jotta saadaan tämä rahoitus tarjoamaan kokonaisuus yritysten kannalta selkeäksi. Koska matkailu ja luovat alat on olleet jo Marinin hallitusohjelmassa erityisenä huomiona, niin ne on tuossa rahoituksen kohteena kuvattu, mutta toimialarajoitusta ei käytännössä ole, koska se kolmas rahoituksen käyttökohde, tuotanto ja toimitusketjut, alihankintaketjut, niin nämähän koskee kaiken tyyppisiä, kaikilla yrityksillä, mukaan lukien palveluyritykset, on tämmöinen kokonaisuus olemassa. Ja myöskin siinä suhteessa tilanne on toisenlainen Business Finlandin tavanomaiseen ja edelleenkin haettavissa olevan rahoitukseen nähden, että tässä myöskin kotimarkkinayritykset ja paikalliset toimivat yritykset ovat meidän asiakkaina. Yritysmuodoista kaikki muut ovat rahoituksen piirissä paitsi yksityiset elinkeinoharjoittajat, eli toiminimet. Tämä elyjen avautuva haku tuo tähän tilanteeseen sitten toiminimille ratkaisua. Julkisia organisaatioita, säätiötä tai yhdistyksiä emme rahoita. Tämä rahoitus on vaiheistettu kahteen osaan johtuen siitä, että on varmaankin ensinnäkin yrityksiä, joilla joko henkilökunnan saatavuus tai oma rahoituksen määrä, jota tähän 20% tarvitaan, rajoittaa kovin ison projektin käynnistämistä, tai sitten tämän tilanteen äkillisyydestä johtuen yrityksellä ei yksinkertaisesti ole vielä konkreettisia suunnitelmia, vaan enemmänkin ideoita ja vaihtoehtoja mielessä, joita kartoittaa. Ja siihen tilanteeseen tämä esiselvitys, jossa sitä asiaa ruvetaan jäsentämään yrityksen oman henkilökunnan ja yrityksen niin haluessa ulkopuolelta ostettavien asiantuntijoiden palveluiden voimin, on varmaan passeliratkaisu. Näissä esiselityksissä niiden palkkojen ja ostettavien palveluiden yhteissumma voi olla enintään 12 500 euroa, josta me rahoitamme 10 000 euroa, eli 80%. Mutta jos yrityksellä on jo valmius tehdä uskottava suunnitelma ja saada sitten se suunnitelman mukainen työ rahoituksen saatuaan myöskin käytännössä käyntiin, niin tuo vaiheen yksi yritys voi hypätä yli ja hakea suoraan kehittämisrahoitusta. Ja sen kehittämisrahoituksen avustuksen summa on enintään 100 000 euroa. Sen ei tietenkään tarvitse olla 100 000 euroa, vaan sen kokoinen pienempi summa myöskin myönnetään pääasia, että sen projektin tuloksena saadaan sitten yritykselle sellaisia uusia tuotteita tai palveluita tai
toimintatapojen uudistuksia, jotka auttaa tässä tilanteessa ja tämän tilanteen jälkeisessä liiketoimintaympäristössä. Tässä on niitä moni tai sanoisiko top 6 niistä kysymyksistä, joita tuonne meidän neuvontakanaviin on tullut. Meillä on sekä neuvontanumero että neuvontasähköposti, joihin tulee runsaasti kysymyksiä. Ja mielellämme niihin vastaamme sitä mukaan, kun meidän tiimistä ennättää tehdä. Sähköpostissa me vastattua kaikki puheluista osa jää vastaamatta, koska linjoilla ei ole vaan tarpeeksi ihmisiä, vaikka heitä siellä runsaasti onkin. Ja siitä syystä tässä kohti niin toivon, että siihen meidän netissä olevaan kuvaukseen ja siellä olevaan usein kysyttyjen kysymysten listaan myöskin tutustutte, koska hyvin moneen esittyn kysymykseen niin olemme sinne valmiin vastauksen jo antaneet. Kysymysten kärjessä on ilman muuta se, että yrityksen tilanne on se, että kulut juoksee, mutta raha ei tule sisään, eli tarve on käyttöpääoma tarve. Ja tässä noi Vesan ja Oton kuvaamat ratkaisut on se ensisijainen ratkaisu. Business Finland rahoittaa kehittämistä. Paljon on kysytty myöskin verkkokaupan perustamista. Tässä digitaaliset ratkaisut tämmöisen esimerkiksi kivijalkakaupan tilalla on nyt paljon tapetilla, ja niiden vaihtoehtojen kartoittamista voi esimerkiksi tuolla esiselvityksellä tehdä, mutta sitten ihan se verkkokaupan tekninen pystyttäminen, koodaus, ehkä videoiden kuvaaminen sinne verkkokauppaan ja tämmöinen työ, niin se on tässä rahoituksen taustalla olevassa juridiikassa luettu jakelukanavaksi, ja jakelukanavan rahoittaminen on nimenomaan kiellettyä. Samoin erinäköiset takeaway-palvelut, kuljetuspalvelut ja muut, niin niitä emme yksinkertaisesti voi rahoittaa. Selvityksiä kyllä ja vaihtoehtojen kartoittamista, mutta itse sitten sitä kanavan toteuttamista, niin se on kiellettyä valtion tukea. Ja hakemusten lähettäminen tuolta meidän sähköisen asioinnin kautta, ja näytän nyt pari oikeastaan sen sähköisen hakemuksen ytimen. Muuta kuin nämä sähköisellä lomakkeella olevat kentät. Tässä on ne keskeiset kentät ja sitten siellä on ihan jotakin perustietoja niin kuin hakijan nimestä ja tällaisista, mutta se ydin on tässä ja seuraavalla kahdella kalvolla. Eli tuohon enimmillään 3000 merkkiä vastaanottavaan kenttään kuvaus siitä, mikä yritys on. Jos yrityksellä oli ennen koronaa liiketoimintaa, emme edellytä, että olisi täyttä tilikautta, mutta jos yrityksessä jotakin liiketoimintaa oli tai asiakkuuksia, niin niiden kuvaus ja sen kuvaus, että miten tämä korona sitten sen liiketoiminnan häiritsi. Ja sitten, tämä nykytila paremminkin tähän, ja sitten sen projektin toteuttamisesta, niin kuvaus tähän. Eli emme toivo, ja suoraan sanottuna se käsittelyä hidastaa eikä nopeuta, jos hakemuksen liitteenä on kovin seikkaperäinen ja monipolvinen projektisuunnitelma tai yrityksen nykytoiminnan kuvaus. Eli projektin toteuttaminen tähän kenttään kirjoitettuna ja yrityksen nykytilan kuvaus tähän kenttään kirjoitettuna. Ja sitten lopuksi kustannusarvio. Ja me hyväksymme siis rahapalkkoja, jotka ovat yrityksen työntekijän, yrityksen omistajatyöntekijän palkkoja, henkilösivukustannuksia enimmillään 30% rahapalkoista, ostettavia palveluita sillä alvittomalla hinnalla, jolla yritys haluamaltaan taholta mahdollisesti ostaa niitä asiantuntijapalveluita. Ja muut kustannukset on sitten näiden rahapalkkojen ja ostettavien palveluiden summasta 20%, ja ne pitää yllään sitten laitteet, tarvikkeet, matkat, hallintokulut ja sen semmoiset, mutta erillisenä kustannuseränä emme esimerkiksi mitään tarvikkeita, laitteita, rahoita. Mä päätän esitykseni tähän. Kiitoksia.
Kiitos Kari, ja nyt on kysymysten aika. Niitä on tullut paljon ja tuolla meidän asiantuntijatkin ovat olleet aktiivisia siitä, että vastanneet sieltä suoraan chatissakin kysymyksiin, mikä on äärimmäisen hienoa. Laitan täältä. Vielä ruudun näkyviin. Ensimmäinen kysymys täältä kuuluu ja on osoitettu Vesalle. Mitä tarkoitti uutinen, että pankeilla on vaikeuksia jälleen rahoituksessa? Vaikuttaako se asiakkaisiin? Mä en ole tätä uutista nähnyt ja Nordean osalta ainakaan en ole tästä tietoinen. Mä en tiedä, Iiro, oot siinä langoilla, niin haluatko kommentoida? Koranderin Iiro tässä. Hyvää huomenta kaikille, tai enää ei taida olla huomenta. Mä oon Nordeassa vastaan pienyrityksistä ja mä oon lukenut tämän uutisen. Kuuluuko mun ääni ihan normaalisti? Kuitatkaa, jos et kuuluu. Kyllä. Joo, kasvot ei näy sen takia, koska mä oon aivan räjähtäneen näköinen, niin säästetään kaikkia. Toi uutinen tarkoittaa kaiken kaikkiaan sitä, että pankithan jälleenrahoittaa itseään eri tavoilla, riippuen pankin koosta. Ja se on hyvin, hyvin erilainen se, miten sitä jälleenrahoitusta tehdään per pankki. Mutta Nordean osalta voin todeta tähän, että ei ole minkäännäköisiä ongelmia jälleenrahoituksessa. Nordea on iso pankki, joka hankkii fundinginsa eli varansa markkinoilta. Ja mitään ongelmaa tällaisessa jälleenrahoituksessa ei ole, ja sitä kautta niin kuin asiakkaiden rahoituksessa, niin se toimii erittäin hyvin tällä hetkellä, ja toimii kyllä jatkossakin, että mitään huolta sen osalta ei ole, mutta joillain pankeilla voi olla hankaluuksia riippuen tietenkin pankin koosta, millä lailla he pystyvät saamaan sitä jälleenrahoitusta, mutta muihin pankkeihin mä enkä halua ottaa tässä mitään kantaa. Kiitos Iira. Toinen kysymys vielä sitten sieltä Nordean tiimille on, että kuinka pitkää lyhennysvapaata voi saada uusille käyttöpääomalainoille? No se on täysin asiakas- ja tapauskohtainen, että on tehty vuodenkin mittaisia yksittäisiä tilanteita ja sen verran vahvoja tilanteita ollut, mutta asiakaskohtaisesti niin katsotaan, mikä on mahdollista. Vielä sitten, että luottoluokitukseen liittyen, onko yrityksen luottoluokan oltava A tai sen parempi saadakseen rahoitusta? Taisin tuolla chatissa jo vastata siihen. Eli, noniin. Eli se ei ole ainakaan meidän osalta mikään kiveen hakattu asia, vaan tapauskohtaisesti on löytyy kyllä heikommallakin luokalla olevia, joille voidaan tehdä. Iiro, tässä mä täydennän ihan lyhyesti. Tämähän on siellä Finveran ohjeessa oleva maininta, mistä tämä niinku ote tulee, että tässä viitataan siihen. Ja Finveran on omat kriteerit ja pankilla tietysti omat kriteerit. Ja niin se vaikuttaa tietysti, että miten Finvera on mukana. Näin mä niinku tulkitsen tätä asiaa, mutta tämä on kuitenkin Vesa vastastossa. Ehkä Finveran edustajana, jos voin kommentoida nyt, kun mainittiin, niin joo, se on tosiaan mainittu meidän näissä semmoisissa tuotteissa, joissa me pyritään niin kuin erittäin nopeaan käsittelyaikaan, niin se tavallaan sillä ennakoidaan sitä, että saadaan se käsittely vauhdikkaaksi, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö muutkin voisi keskustella kyllä asiasta. Haluaako Business Finland vielä kommentoida? Tuolla Eetu-chatissa kommentoi, että se oli tarkoitettu nimenomaan tuo luottoluokkakysymys Business Finland. Joo, me tehdään tämä yrityksen taloustarkastelu viimeisen vahvistetun tilinpäätöksen pohjalta, eli nyt se luottoluokitus tai reittaus ei vaikuta, vaan tarkastelu tehdään tilinpäätöksen pohjalta. Tarkasteltavia asioita on muun muassa se, että onko yrityksellä osakepääomastaan vielä vähintään puolet tallella, jos menneiden vuosien tappioiden vuoksi ne tappiot on sen verran suuret ja ei ole esimerkiksi pääomalainaa tai muuta korjaavaa liikettä siinä suhteessa tehty ja osakepääomasta
puolet on menetetty, niin siinä tapauksessa emme voi yritystä rahoittaa. Verovelat on toinen yleinen juttu. Jos ne verovelat on syntyneet ennen vuotta kuluvaa vuotta, eli ennen koronaa, ja niistä veroveloista on olemassa verottajan kanssa sovittu maksusuunnitelma, voimme rahoituksen myöntää. Jos verovelat on syntyneet tänä vuonna, eli tulkittavissa, että tämä koronatilanne on siihen verojen erääntymiseen vaikuttanut, niin me voidaan tehdä jonkin, mikäli ne verovelat on kohtuulliset, niin rahoituspäätös vaikka näistä tämän vuoden erääntyneistä veroveloista ei sitä suunnitelmaa vielä olisikaan. Tuolla jonkun verran kysymyksiä oli nyt sitten niin rahoituskelpoisuudesta kuin näistä elinkelpoisuusvaatimuksista liittyen yhtiömuotoon. Se, että osuuskunnan tai toiminimen näkökulmasta, jokainen asiantuntija voisi sen oman yhtiönsä näkökulmasta vastata tähän, että onko minkälaisia eroja nyt sitten yhtiömuodon suhteen näissä ratkaisuissa. Jos Vesa, aloitat vaikka sinä. No, kaikkia yhtiömuotoja meillä on asiakkaina ja myös rahoitusasiakkaana, että semmoisia niin kuin tässä mielessä niin en näkisi niin kuin mitään eroa sille. Se on kumminkin enemmän niin kuin asiakas- ja tilannekohtainen se, että millä instrumenteilla ja pystytäänkö ja jos niin miten, että ei ainakaan niin kuin suoraan pois sulle mitään. Haluaako, onko Iirolla täydennettävää vielä tähän? Ei ole täydennettävää, se on juuri näin, että kaikki yhtiömyönnöt käy, mitkä ne ikinä onkaan, ja kaikkien kanssa kyllä sitten neuvotellaan. No, miten sitten Finveran näkökulma, Otto? Joo, eli jossain toiminimistä niin kun kysellään, me voidaan olla takaamassa toiminimille nimelle samalla lailla kuin, niin kun osakeyhtiöillekin näitä. Meillä on semmoinen rajaus, että yhteisöt tai yritykset, joiden liiketoiminta ei täytä elinkeinotoiminnan tunnusmerkkejä, eivätkä ne tavoittele liiketaloudellista voittoa, niin ne on semmoisia, joiden kanssa niin voin sanoa, että joutuu ainakin keskustelemaan siitä, että voidaanko olla mukana rahoittamassa. Mut muuten hyvin laajasti. Kuten tuossa esityksessä sanoin, niin toiminimijät, eli yksityiset elinkeinonharjoittajat, ei ole meidän rahoituksen piirissä, mutta tässä TEM-konsernissa niin elyt, jotka lähipäivänä haun avaavat, niin ennakkotietojen mukaan se rahoitus tulee olevan myöskin toiminimille. Sitten näiden yritysmuodolla muuten ei ole siihen rahoitukseen vaikutusta. No vielä pankille Nordealle kysymys. Otatteko te uusia asiakkaita tällä hetkellä? Eli saako Nordealta lainaa, jos ei ole asiakas? Vastasin tuolla chatissa itse asiassa silloin jo siihen, ja se vastaus oli, että otamme ja olemme ottaneetkin tässä kahden viikon aikana. Toki tämä ruuhkautunut tilanne tekee sen, että ehkä välttämättä ihan yhtä nopeasti sitä päätöstä ja ratkaisua sitä asiakkuudesta niin ei saa kuin normaaliolosuhteissa, mutta niitä on tehty ja tehdään. Saanko mä täydentää tämä samalla lyhyesti, kun Vesa sanoi, että otamme, ilman muuta otetaan, mutta pitää varautua se, että ne käsittelyajat on nyt selkeästi pidemmät. Et meillä on sen verran ruuhkautunut meidän asiakaspalvelu, että sieltä ei tule vastaukset ihan heti. Sähköisten kanavien kautta, kun meitä lähestyy, niin se on varmaan kaikkein paras. Sitten jos on joku tietyn toimialan tai tietyn vaikka startup-puolen yrityksiä, joita Vesa edustaa ja voimakkaasti kasvavia, niin sitten tietysti suorat yhteydet, mutta että kestää tällä hetkellä selkeästi kauemmin kuin normaalisti. Hyvä, kiitos. Finveran Otolle, täällä on Finveran lainan takausprosentista kysytty tuossa omassa esityksessä, siitä lyhyesti mainitsit, ja kysymyksiä, vaikka chattiin olette niitä vastannut, niin kysytään myös täällä, että saadaan tähän tallenteeseen niille, jotka tämän jälkikäteen katsoo, niin sillä voi tulla vähän toistoa. Lainan takausprosentti kiinnostaa ja sitten lyhennysvapaat. Jos näihin molempiin vastaat samalla kertaa, eli jos lyhennysvapaat on jo käytetty, niin voiko sitä tässä tilanteessa
myöntää vielä lisää tai ylimääräistä lyhennysvapaata. Joo, eli lyhennysvapaat, mehän ollaan niin kuin lähtökohtaisesti takaamassa pankin kanssa, että ne neuvotellaan niin kuin yhdessä pankin kanssa, mutta kuten sanottu, niin tuossa esityksessäkin, niin että että me suhtaudutaan niihin kyllä niin joustavasti näihin tämän poikkeustilanteen aiheuttamiin tarpeisiin. Niin kuin maksimilaina-aikojen tai takausaikojen puitteissa tietenkin, mutta että koska me taataan pankin kanssa lainaa, niin se on yhdessä keskusteltava asia. Sitten näistä takausvaihtoehdoista, joita sanoit, siellä on se 3 vuoden raja. Mitenkä tarkka tämä raja on, jos yrityksellä se tulee täyteen nyt tässä huhtikuun aikana? Niin mitä muotoa, minkälaista tukea sitten siihen tarvitaan tai voidaan hakea? Eli näihin, mitä mainitsin, alkutakaus ja PK-takaus, niin niissä voi olla vielä tuohon anteeksi aikaisempaan, eli ne takausprosentit voi olla siis 80% asti meillä. Ja se oikeastaan, että käytetäänkö me alkutakausta tai PK-takausta sitten, niin ne on pankin hakemia ja se on, kuten sanottu, niin oli sitten alle tai yli 3-vuotias, niin me voimme auttaa. Eli se on pikkusen eri tuote meillä, mutta samankaltaisia ehtoja siellä kyllä on. Eli kyllä se ei ole mikään ehdoton raja, että toiselle emme sitten tee ja toiselle teemme, vaan kyllä me katsomme tietenkin alle ja yli 3-vuotiaita molempia ja autamme. Ja nimenomaan sitten pankin kanssa neuvotellaan sitä, että minkälainen se takausmalli sitten on. Kyllä, eli yhdessä pankki myöntää lainaa ja me takaamme sitä, se on se lähtökohta, niin silloin tietenkin yhdessä se keskustelu. No tuohon osuuskunta-asiaan, täällä on siis kysymys tullut, että miten Finnvera tukee takauksillaan PK-osuuskuntia, mutta että niin kuin sanoit, että ei yhtiömuodolla ole merkitystä enemmän sillä, että onko se voittoa tavoittelevaa vai tavoittelematonta. Onko jotain vielä erityisesti PK-osuuskuntiin liittyen, jota haluat tuoda esille? No se on se meidän lähtökohta, että jos ei tavoitella liiketaloudellista voittoa, niin sitten täytyy miettiä, että voidaanko olla mukana. Karikin Business Finlandilta olet ollut aktiivinen tuolla chatissa, kysymyksiin vastannut tuossa pitkin matkaa webinaarin aikana tuohon de minimis -tukeen liittyen kysymys tuli sieltä, onko tukien kiintiön tulossa korotusta tästä tilanteesta, koronatilanteesta johtuen? Me toimitaan sen nykyisen kiintiön, joka on 200 000 euroa kuluvan ja kahden edellisen tilikauden aikana varassa. Ja niin kuin nyt on nähty, niin Eurooppa-tasolla kuin kotimaan tasolla säädännön tekijät reagoivat tilanteeseen nopeasti, ja jos sitten de minimis -kiintiö kasvaa, niin me toimimme sitten sen uuden tilanteen mukaan. Nyt mennään 200 000 sisällä olevien hakemusten ja tämän säädöksen aikana tulevien hakemusten suhteen. No, kysytään kiinnostuneena, että kuinka monta rahoituspäätöstä tai kehittämisrahoituspäätöstä Business Finland on tehnyt? Puhutaanko kymmenistä, sadoista vai tuhansista? Tuossa ennakkoon, kun juteltiin, niin sanoit, että hakemuksia on tullut 11 000, jos muistan oikein. Niin minkälainen prosessi? Se oli tunnin takainen tilanne nyt. No niin, tietenkin. Kyllä, totta kai. Joo, mutta kyllä mä uskon, että tänä päivänä niin kuin tehdyssä päätöksessä nelinumeroinen luku saadaan siis niin kuin yhteensä laskettuna aikaan. Meillä on tietenkin talon ykkösprioriteetti, ja paitsi ne meillä normaalisti PK-asiakkaiden asioita palvelevat henkilöt, niin myöskin muita henkilöitä on tähän talkoisin värvätty, ja 40 ihmisen voimin työskentelemme viikonlopun yli, mutta valitettavasti siihen kysymykseen, jota paljon esitetään ja johonka vastaamiseen näiden meidän asiantuntijoiden aikaa en mä haluaisi käyttää, on se, että kuinka kauan käsittely kestää, koska emme nyt pysty antamaan sitä käsittelyajasta luotettavaa arviota.
jos me voimme tehdä sen hakemuksen perusteella päätöksen, joka on täsmälleen haetun mukainen rahasumma, niin me teemme sen päätöksen ja hakija saa sähköpostinsa tiedon, että päätös on sähköisessä asioinnissa luettavissa. Jos me emme voi tehdä suoraan myönteistä päätöstä tai jos joudumme muokkaamaan projektia tai on näköpiirissä, että rahoitusta ei myönnetä, niin näissä tapauksissa myöskin sitä sähköisen asioinnin kautta yritykselle tulee viesti ja hän voi sieltä sähköisen asioinnin kautta sitten toimittaa lisätietoja, että hylkävää päätöstä me ei asiakasta kuulematta tehdä. Viimeinen kysymys täällä yritys muuttamassa tai toiminimestä osakeyhtiöksi. Ehtiikö tuen piiriin? Tämä on Business Finlandille osoitettu, mutta ehkä niin kuin laajemmin kysymys, että minkälaisia ratkaisuja näihin yhtiömuodon muutoksiin niin teillä on ehdottaa? No nyt tosiaankin, kun elyt avaavat ihan näillä näppäimillä haun, joka on myöskin toiminimille, niin se olisi varmaan luontevampi yritykselle, joka tällä hetkellä on toiminimi. Jos sitten yritys toiminimi luovuttaa liiketoimintansa osakeyhtiölle, joka osakeyhtiössä jatkaa, niin se osakeyhtiöhän näyttää olevan sitten perustettu tässä kohti, kun korona oli jo päällä ja näennäisesti ei voi olla yritys, jota korona häiritsi, kun se ei koronan alkaessa ollut olemassa, mutta tietysti siinä kohti, jos tämmöinen toiminimistä yritykseen Oy:hyn vaihtanut yritys hakee, niin se pitää siinä hakemuksessa kyllä sitten selkeästi tuoda esiin, että tässä vaikka on päivämäärältään tuore yritys, niin kyseessä on liiketoiminta, jota on tehty siellä toiminimessa ja jatkettu ja sitten tapauskohtaisesti katsomme. Mutta nyt ensisijaisesti toiminimet sinne elyjen suuntaan, kun se haku siellä pian avautuu. Kiitos tässä kysymyksiä. Ihan hurja määrä ja paljon kiitoksia on tullut myös täällä chatissa kaikille panelisteille. Halutaan kerätä tästä webinaarin hyödystä teiltä palautetta. Se nousi sinne teidän ikkunoihin juuri äsken ja samaan aikaan muutamalla sanalla Vesa tuossa mainitsi alussa tuosta sparrauksesta, niin Kasvu Open tarjoaa siis sparrausta yrityksille oman liiketoiminnan kehittämiseen ja sparraus on maksutonta. Me järjestetään tänä keväänä 20 kasvuohjelmaa eri teemoista ja eri alueilta, aluekohtaisia, ja sparraukseen pääsee mukaan hakemalla siihen. Ja tässä tänä keväänä meillä on 2 hakuaikaa, jotka päättyy nyt tuossa huhtikuun aikana. Eli mikäli tällaisten herrojen seurassa sen oman liiketoiminnan sparraus kiinnostaa, niin kannustan lämmöllä hakemaan mukaan asiantuntijoita myös niin kuin rahoitusteeman lisäksi sitten tietenkin paljon, mitä liiketoiminnan kehittämisessä tarvitaan, markkinointia, kansainvälistämistä, johtamista ja asiantuntijat pro bono hengessä mukana auttamassa nimenomaan niissä ratkaisuissa, jotka siellä sun yrityksen osalta on tällä hetkellä kaikista tärkeimpiä ja kriittisiä. Meidän verkkosivuilta lisätietoja aiheesta ja ohjeet, kuinka hakea sparraukseen. Me tullaan järjestämään 2 seuraavan viikon aikana vielä 2 vastaavaa webinaaria aiheesta. Tämä suosio on vähän yllättänytkin meidät. Asiantuntijat edelleen mukana Nordeasta, Finverasta ja Business Finlandista. Kysymyksiä sisällöstä voi jättää ilmoittautumisen yhteydessä ja siinä mielessä sisältö on mukautuvainen tähän kulloiseenkin tilanteeseen, eli pyritään aina mitä muutoksia niin hallituksen tasolta päätöksistä kuin mut sitten muista ratkaisuista niin tulee, niin ottamaan niitä mukaan. Ja jos on jotain, mistä teemoista haluaisit kuulla nyt esimerkiksi rahoittamiseen liittyen, niin niistäkin voi meille antaa palautetta. Tallenne on siis, jaetaan kaikille ilmoittautuneille, mutta se löytyy tänään iltapäivällä myös KasvuOppenin verkkosivuilta ja KasvuOppenin yhteisöalustalta. Ja seuraamalla meidän sosiaalista mediaa niin löytää perille oikeaan paikkaan. Ja niihin
Meidän verkkosivuille ja sinne yhteisöön tallennetaan myös nämä esitykset, joiden kanssa meillä oli pieniä teknisiä ongelmia, mutta nekin selätetään. Vielä näistä webinaareista, tuo ensi viikko, torstai 4. huhtikuuta on jo täynnä, eli mikäli haluat suositella eteenpäin, niin tuonne keskiviikon tapahtumaan vielä mahtuu mukaan. Haluan toivottaa itseni KasvuOpenin ja kaikkien asiantuntijoiden puolesta oikein hyvää kevään jatkoa ja voimia, niin kuin Vesa sanoi, tsemppiä sinne tekemiseen. Kysymyksiä kaikkien osalta, niin toivottavasti niihin kysymyksiin osattiin antaa vastauksia. Ensi viikolla jatketaan saman teeman merkeistä. Nyt mukavaa torstaipäivän jatkoa. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos.